Suomea puhutaan, kuten kirjoitetaan. Se helpottaa oppimista, mutta on vaikea sanoa suomea kuitenkin. Suome ei ole niin vaikea kieli niin kuin kuvittelin, koska meillä on paljon uusia lainasanoja, niin kuin googlata tai skupata tai yes, please ja myöskin siis come on. Tuumata. Koska venäjän kielessä tuumata ja dumat sama sana. Mutta on myöskin siis paljon vaikea sanoa, niin kuin siis kiinteistönvälittäjä tai henkilötodistus, henkilöllisyystodistus. Yeah. Turku. How to pronounce? Turku. Turku. Ah. Feodokin. Tavataan sama aika, sama paikka. Omena pitää lääkärin loitolla. Omena päivässä pitää lääkärin loitolla. No, toinen lempilause on siinä kaikki. Suvi. Se on helppo kaikki. Kaikki tiet juhtavat Roomaa. Kielioppi on looginen. Sääntö on aina löytyy, mutta niitä sääntöjä on tosi monta. Esimerkiksi pitää joskus miettiä, mä ostan leivän vai mä ostan leipää. Sanan loppu nissa STI, adjektiivista tulee adverbi. Joo. Mun mielestä on aika niin kuin siis laita rahaa pankkiin, eli siis kieliopiminen on niin kuin siis hyvä investointi.